Kävin eilen hakemassa Mai-mainokselta tarroja, tuli ensimmäiset tarrat, jotka mulle tuli. Ja niitä voi pyytää multa, jos mua näkee, niin mä koitan pitää niitä mukana, jos mä oon autolla liikkeellä. Mä näytän tuosta teille, että minkälaiset tuli. Siinä nyt on joku läjä, mulla on himas vielä jonkun verran, mutta samaa väriä, mitä Chaserissa, tässä violettia käytetty ja mitä Lätsässäkin on, niin samalla teemalla mennään. Tämähän on siis tämmönen pyöreä. Ja tämähän on laminoitu pinta, niin kestää myös niin autojen takalaseessa esimerkiksi. Iso kiitos Mai-mainokselle. Mai-mainos sijaitsee Tuusulassa tuotantotie kolmosessa. Heitä onnistuu mainosteippaukset, autoteippaukset, ikkunoiden tummennukset, valojen kalvotukset, mitä vaan näihin liittyen. Nyt on sunnuntai aamu, kello on 3:30 ja mä oon lähes Chaserilta tonne firmalle päin Vantaalle. Mä menen peseettään ja jotain pientä hifistelyä. Ja sit mun pitää olla 15:06 tuon Matikylän huoltoasemalla. Aloitetaan valokuvaukset, otetaan alkuun rollareita, eli rolling shotteja. Sit mennään tonne Kalasataman puolelle, sitten Flow Media tulee kuvaamaan. Ja katsotaan sitten, että minkälaista settiä tuli. Sori naapurit, nyt mä käynnistän tän auton ja koitan nopeasti livistää tästä ohi. Later. Eilen on satanut vettä ja räntää ja yöllä nyt on pakkasta, niin nää tiet on aivan peilijäässä. Tässä ei niinku mitään pitoa. Mä joudun motorilta ajaa niinku 80 maksimissaan. Tuntuu koko ajan, että auto lähtee alta. Nyt rupeaa olemaan jo pari astetta plussaa. Mä oon kohta meidän Matikylän nesteelle. Ja siellä treffataan ja aloitetaan sitten rolling shotella. Eli ajellaan tonne Ruoholahteen päin ja siinä samalla räpsitään. Auto tuli tosiaan pestyä vielä 5 minuuttia, kun mä oon tossa Matikylässä. Kiitos. Yes, moro. Siinä jätkät tällä hetkellä luukku auki kuvailee ja kohta ollaan tuolla Ruoholahden puolella. Jätkät räpsii tossa kuvia ja mä laitan ne kuvia sitten Instagramin puolelle ja kaverit laittaa sitten omille kanaville varmaan kans, en tiiä. Mutta laitan sitten linkit tonne alas, mistä pääsette kattoo vähän kuvia, että minkälaisia kuvia tuli. Mun pitää ottaa nyt etuvanteet irti, koska ne on sisäreunoiltaan kuluneet aivan kankailla. Siellä on kulmat ihan pielessä, mun pitäisi viedä se kulmia säätöä. Mä laitan nyt sinne ne 16-tuumaset eteen, että mä saan sillä nyt ajettua. Mulla on uudet alapallonivelet matkalla, sit kun mä oon ne saanut sinne vaihdettua, niin mä vien tän auto kulmia säätöä. Mut joo, otetaan etuvanteet irti ja katsotaan sitten, miltä näyttää. Mulla on nää eturenkaat irti ja tosta nyt näkee, että aivan kulunut tosta sisäreunasta ja mitä tos kilometrejä tuli, joku 500-600, niin siinä ajassa se oli jo vetänyt tosi lääksi. Siinä on nyt noin 16 tuumasta tossa alla ja laitan ne kiinni siihen ja vedä pihalle. Mennään tossa myöhemmin hakee sitten esimiehelle R33 GTR. Mut joo, semmonen kokonaisuus nyt hetken aikaa. Siinä olisi vanha Nissani. Meni tuosta kirjoittele papereita ja käydään me kurkkaa tästä minkälainen GTR on kyseessä.
No niin, tämähän on siis aivan helvetin hyvässä kunnossa oleva GTR. Tämä on Mamasanin tuoma 12 vuotta sitten ja tämä on ollut pelkässä kesäajossa ja yhdellä omistajalla täällä Suomessa. On kyllä törkeä hieno. Tosi hyvässä kunnossa. Kyllä tällä kelpaa. Se olisi niin kuin uusi päivä ja mä oon tänään menossa tuossa 12:30 aikaa tuonne Keimolla suunnille. Me käydään, Inka ja Benkku tulee siis sinne. Me mennään tsekkaamaan, että onko sieltä tulossa tyttö vai poika. Ja siis yksityiselle ultralle. Eli käydään katsomassa, saataisiin joku tieto. Koska Inka haluaa päästä ja ostelemaan kaikkea, niin käydään katsoa, että kumpi sieltä oikein tulos. No niin, ja päivä onkin ohi. Käytiin siellä ultras katsomassa, kumpi tulee. Sitä mä en vielä paljasta. Renkaat tiputin tänään aikaisemmin tuonne autotekille. Nyt akutilas siihen tänään uudet renkaat ja uudet renkaat on päällä. Mä käyn nyt hakemassa ne tosta samalta kuin ajan kotiin päin. Käyn nyt ottaa tosta naapurista ne kyytiin. Hitto, nää äijät jaksaa kyllä vääntää täällä. Ihan jumalattoman paljon renkaita ja asiakkaita on ollut tässä koko päivän mittaan. Joo, nyt tässä niinku etuvanteet renkaineen kyydissä ja mä lähden rullaamaan tonne Hyvinkäälle päin. Siis juuri lauta täällä. Mä oon tässä koittanut nyt saada teille tätä video valmiiksi ja mulla oli uudella GoProlla kuvattu videoita ja tosiaan siinä on nyt semmonen homma käynyt, että kun mä oon koneelle ladannut, niin mä näen ne kyllä niinku videot ääniraitoineen, mutta kun mä siirrän ne videomuokkausohjelmaan, niin siellä on ainoastaan ääniraidat. Ja mä en oo saanut nyt sitten tähän loppuun noita videoita laitettua. Mulla oli ajopätkää ja sit mulla oli tosiaan pätkää, kun toi Chaser levis. Katsotaan, jos mä saan selvitetty tuon ongelma ja saisin ne pätkät sit seuraavalle videolle. Chaserin suhteen tosiaan kytkin varmaan levis. Mä meen tänään Jeren kanssa sitten tiputtaa askin irti, niin saadaan sitten vähän enemmän tietoa sieltä. Mut siitä tulee sitten ensi videolla sitten enempi videoparissa, kun me tänään mennään irrottaa sitä askiin. No mä otan tällä ihan järkkärillä sitten videomateriaalia. Mutta erityisen iso kiitos, kun jaksat katsoa videoa ja me nähdään taas ensi viikolla ja se on tältä erää. Morjes!